No niin, tällä videolla taas hiukan koira-asiaa. Me ollaan täällä tänä vuonna viimeisen kerran Liisan luona. Ja täällä kennelissä on tämän vuoden viimeiset pennut tulossa juurikin luovutusikään. Edellisessä videossa me juteltiin paljon siitä, että mitä kaikkea tulisi hankkia pentua varten. Ja sitten samalla siinä videolla tuli jo esille se, että yksi asia on just nämä turkinhoitovälineet. Ja palataanpa nyt Havannan koiran ja varsinkin pennun turkinhoitoon nyt tarkemmin. Joo, Havannahan on pitkä turkkinen rotu ja olisi todella mukavaa, jos se saisi myöskin kasvaa niin kuin aikuiseksi ja niin, että se pidettäisiin se turkki pitkänä. Mutta se vaatii tietysti kyllä työtä ja ihan pentuna niin tämä turkki ei silleen takkunnu eikä vaadi niin paljon harjausta, mutta jotta koira tottuu, niin olisi hyvä ihan niin kuin useampi kerta viikossa, että jos ei ihan päivittäin, niin joka tapauksessa totuttaa se pentu siihen harjaukseen. Miten usein sitten tuollainen pennun turkki tulisi pestä? No jotkut pesee viikoittain ja sitten yleensä noin niin kuin keskimääräisesti niin joka toinen viikko olisi, mutta tämä oli ihan pieni pentu, niin kyllä menee 3 viikkoa, mutta jo just taas siitä, että pentu tottuu, niin olisi hyvä pestä. Pentupaketin mukana tulee multa tällainen karsta, joka soveltuu tosi hyvin tämmöiselle pennun karvalle. Tällä voi sitten ihan niin kuin päivittäin sitä pikkasen harjata, just että totuttaa pentu siihen. No sitten kun turkki kasvaa pituutta enemmän, niin tämä ei riitä, tämä ei pure niin syvälle siihen turkkiin, kun rupeaa tulee takkuja. Itse pidän ihan ehdottomasti parhaana tällaista taipuisaa karstaa. Eli tässä on nyt Vindi, viime kesän pentueita, eli on nyt vuosia 5 kuukautta vanha tyttö. Ja silloin turkki on jo tämän mittainen ja vaatii jo silloin paljon enemmän sitä työtä oikeastaan tässä vaiheessa, kun Vindillä on nyt se takutusvaihe meneillään, niin vaatii ihan semmoista päivittäistä harjausta. Tämä on todella hyvä, se ei revi koiraa ja koira ei niin kuin vingu eikä itke kuin tällä niin kuin harjaa, että siinä voi mennä aikaa, jos on enemmän takkuja, mutta tämä aukaisee todella tehokkaasti. Se ei revi, mutta se niin kuin menee sen takun yli, mutta samalla se pikkasen niin kuin joka kerta avaa sitä. Ja siinä kuuluu semmoinen, oikeastaan tämmöinen ääni niin kauan kuin siinä on niitä takkuja. Ja sitten kun siinä ei enää ole, niin ei oikeastaan kuulu mitään. Ja sen jälkeen voi sitten ihan tämmöisellä harva piikkisellä kammalla vielä sitten käydä läpi ja katsoa, että siellä ei ole mitään takkuja. Ja sitten tässä on kampa, jossa on sekä tämä harvempi että tämmöinen tiheempi. Niin voi sillä ottaa. Tällä Havannalla on sitä partaa ja sitten jonkun verran myöskin silmävuotoa, jotka sitten tarttuu tämä rähmä niin kuin siihen karvoihin. Tämä on semmoinen hyvä kasvokampa. Tällä saa hyvin niin kuin poistettua sen ne rähmät siinä silmäkulmista. Ja tämä on ihan semmoinen, mitä voisi päivittäin käyttää. Mitä tänä päivänä suositaan aika paljon, on tämmöinen niin sanottu tangler teaser, joka on tämmöinen takun avaaja. Niin itse en ole ihan tähän, niin kuin en ole sinut tämän kanssa, mutta monet tykkää, että tämä on hyvä. Tämä on suhteellisen pehmeä ja eikä myöskään niin kuin revi koiraa. Sitten taas kun koira on pesty ja harjattu läpi, että ei ole enää takkuja, sitten koira kuivataan, föönataan, niin tämä on semmoinen erinomainen föönauksessa käytettävä harja. Tässä on tämmöisiä muovisia piikkejä, vähän pidempiä ja sitten on tämmöistä harjas osaa tämä tuossa matalampana. Ja tällä saa sitten niin kuin irrotettua sitä turkkia siitä ihosta. Minkälainen se kuivain pitäisi sitten olla? Ja pitääkö pentukin jo kuivata sitten? Joo, kyllä se pitää kuivata. Että tämä karva on myöskin sellainen, että jos se jättää märäksi, niin se helposti takkuuntuu sieltä juuresta. Että se vetää takkuun, varsinkin sitten hieman myöhemmässä vaiheessa, niin se olisi hyvä. Ja muutenkin, että tietysti, ettei pennulle tule kylmä ja näin, niin kyllä se olisi hyvä niin kuin kuivata. Joo. Taas sitten ihan koiraföni vai pärjääkö jollain ihan tavallisella?
tänä päivänä nämä ihan tavalliset föönit on niin hyvätasoisia ja puhaltaa sen verran niin kuin tehokkaasti, että välttämättä ei tarvitse hankkia mitään koirafööniä. No mitäs sitten, kun koiran kanssa ulkoillaan tietysti mahdollisesti useamman kerran päivässä, niin, ja nyt ajattelee lokakuun kelejäkin, niin pitäisikö sitten jokaisen ulkoilun jälkeen myös pestä ne tassut ja ehkä vatsanalunen ja muuta? Kyllä ne täytyy pestä. Nytten, niihin tulee joka tapauksessa, vaikka kulkisi asfaltti, tämmöisiä jalkakäytäviä, niin siellä on sitä hiekkaa kuitenkin jonkun verran ja sitä likaa, ja se tarttuu siihen turkkiin. Ja myöskin sitten tassujen alle, että on tietysti hyvä pitää mahdollisimman lyhkäisenä nämä anturoiden väliset karvat, mutta joka tapauksessa sinne menee sitä hiekkaa ja kuraa. Ja sitten kun tulee vähän kylmempää ja ruvetaan käyttää suolaa, niin sinne menee myöskin suolaa. Ja se rupeaa sitten hyvin herkästi ärsyttämään näitä koiran tassuja, tassupohjia, ja sitten voi tulla ihottumia ja rupeaa kutia ja näin, että se niin kuin kyllä se on ihan niin kuin joka kerta pestävä. Lenkin jälkeen sitten kun pestään niin, ja vähän sitä vatsanalusta, niin harvemmin silloin kyllä kuivatan sen koomin, vaan kuivaan pyyhkeellä kunnolla. Ne kuivaa kyllä sitä aika äkkiä, ne pelkät tassut. Mitä mieltä oot sitten tämmöistä ulkoiluasuista? No sanotaan, että näin kun on sadekelejä, niin tämmöinen sadeviitta on todella hyvä. Ja sehän myöskin sitten usein, kun se pannaan päälle, niin se menee tähän rinnan alle ja näin, niin se suojaa myöskin tätä osaa niin kuin siitä koirasta. Ja kun koira juoksee, niin se sitä rapaa lentää just tähän näin, niin se on hyvä siinä. Sittenhän on olemassa niitä, jossa on puntteja. Niitä on semmoisia, jossa on sitten tiukka tämä, että on kuminauha tai joku, että se on ihan tämmöinen kokopuku. Se kyllä hyvin suojaa ja pääsee vähemmällä, että kun pelkät tassut niin kuin kurantuu. Mutta siinä on semmoinen, että se takuttaa hyvin vahvasti, että silloin mä oon itse pyrkinyt pitämään sitten, että on, ei ole alas saakka puntit, vaan sitten, että ne loppuu tähän puoleväliin ja että ne olisi silleen löysät, niin ne ei takuta niin paljon, mutta ne tuppaa kuitenkin takuttaa sitten kainaloissa ja näin. Mutta sadeviitta ehdottomasti, että sen koko kurapuvun, niin jokainen sitten miettii itse, että mikä on suurempi vaiva, se pesu vai se harjaus, takkujen avaaminen. Mietitään just niitä tassun sisäosia ja niitä karvoja siellä, niin nyt tällaiselle pennulle, niin missä vaiheessa niitä voi ajatella ruveta sieltä lyhentämään? Eli havannalla kasvaa aika pitkäksi niin kuin kynsien ohi tätä karvaa sitä, ja sitten samoin täällä alla tulee pitkät karvat, niin voi ihan hyvin siis ottaa ihan tämä kynsien niin kuin samaa tätä tasoa, leikkaa pois ja sitten alta ihan, jos nätisti kun koira on tämmöinen pentu väsynyt, niin aika kivasti saa, varsinkin jos on toinen henkilö apuna, niin saa leikattua saksilla ihan varovasti joko ihan pinnasta tai sitten myöskin vähän sieltä anturoiden välistä. Ja toinen vaihtoehto on olemassa semmoisia pieniä pattereilla toimivia tassutrimmereitä, ja niillä pystyy kyllä aika siis surutta vetämään sieltä anturoiden välistä, se ei riko niin kuin sitä koiran ihoa ja se leikkaa silloin hyvin, hyvin lyhkäiseksi. Mutta siinä täytyy muistaa, että jos semmoista käyttää, niin tassujen täytyy olla todella puhtaat, että siellä ei saa olla hiekkaa yhtään, koska jos siellä on hiekkaa, niin se trimmeri tylsistyy ja sitten se ei montaa kertaa pysty käyttämään. Mutta saksillakin pääsee kyllä pitkälle. Me kasvattajathan toivotaan, että turkki pidettäisiin pitkänä. Mutta se mielletään todella vaikeahoitoiseksi, ja varsinkin jos ei ole tottunut, ei ole kokemusta aikaisemmin tämän tyyppisestä turkista. Mutta kun sen hoidon aloittaa ihan heti, kun koira tulee kotiin, just sillä niin kuin päivittäisellä vähän siinä, kun pentua pidetään hyvänä, ja sitten niin kuin joka pesun yhteydessä harjataan se ja hoidetaan niin kuin takuttomaksi. Koira tottuu siihen ja sitten loppujen lopuksi se ei olekaan enää niin vaikeeta sitten, kun koira on aikuinen.